Moi vaan moi ja erittäin hyvää, mikä päivä onkaan, maanantaita. Mä en oo tästä kertonut videolla, mutta mä olen lähdössä äidin kanssa Ruotsiin ja me ollaan nyt Siili ja Serenadeillä. Me vaan pidetään tämmönen shoppailupäivä huomenna, kun me sinne Ruotsiin saavutaan. Katsokaa mikä WC-pytty. Se on vaaleanpunainen. Äiti on 43 vai? Joo. Ja sillä on nahkahousut. Joo. No. Äsken laivasta ulos ja nyt me ollaan kävelemässä äidin kanssa metroon. Ja sitten mennään keskustaan. Ja kyllä tästä tulee kivaa. Täällä on lämmin ja aurinko paistaa. Tässä niitä on. Käytiin äsken äidin kanssa Veskin sellaisessa myymälässä. Ei sun tarvii muinkin. Ostin äsken kahdet vanssit, koska ne maksoi vaan 35 euroa, tai se äiti osti ne toiset minulle. Kiitos äiti. Joo, ole hyvä. Niin, ja sit me käytiin Amerikan Apparellissa. Best shop ever. Se on kilo per kilometri. Yeah, we have French. Cool. Don't need to be a change. No, I don't have change. Sorry. Yeah, ylläri. Tultiin äidin kanssa tämmöseen kahvilaan, joka on täällä vanhassa kaupungissa. Täällä aina me syödään noita vohveleita. Mä otin täällä viimeksi, kun me oltiin Ruotsissa. Että täältä. Tässä on vohveli. Sitten me otettiin äidin kanssa kanafokatsiaa. Siellä se näkyy. Mutta hirvisti. Taas. Mut jos mä saisin päättää, niin kyllä mä asuisin mieluummin Ruotsissa kuin Suomessa. Harmi vaan, etten osaa kieltä, koska... Ehkä Tukholmassa, ei niinkään ehkä Ruotsissa. Tukholmassa, joo. No niin, eli me ollaan nyt saavuttu laivaan. Ja Ruotsin reissu meni ihan sikakivasti. Ja teidät tuntien, te kuitenkin kysytte, että mitä mä sieltä ostin. Niin mäpä nyt näytän teille, mitä mä ostin. Eli teistä moni ei varmaan tiedä semmonen kauppa kuin American Apparel. Se on lähin on Ruotsissa. Ja mä oon kuollannut nyt vaatteen netissä ihan sikakauan. Niin mä ostin sieltä kolme tällaiset sukat. Ja ensimmäisissä sukissa on mustat raidat. Seuraavissa on tämmöiset pinkit. Eli näissä kaikissa on kolme raitaa. Ja sitten nämä viimeiset, mitä mä ostin, niin näissä on siniset ja punaiset raidat. Sitten suurta hämmennystä SKFM:ssä herättänyt body, minkä mä ostin. Elikkä tällainen ruudullinen läpinäkyvä body. Ja kun siellä nyt kysyttiin, että minkäs kanssa mä tätä käytän, niin ajattelin, että festareilla tää olisi ihan kiva, jos mä laittaisin tämmösen hameen tähän päälle. Niin Kungsgatanilla, missä sijaitsee myös tää American Apparel, niin siellä on Veskin Outlet. Niin nyt mä löysin tällaiset vanssit. Näissä on tämmösiä ruusuja. Nää on sit tämmöset old schoolit. Ja sit mä ostin skate height kans sieltä. Elikkä tällaiset. Rakkautta limmillään. Tässä yksi päivä mä laitoin vuodetuksen Facebookiin. Että mä halusin oreokeksejä. Ja mun suurin unelmahan on oreokeksit. Joten nämä mä sieltä sitten löysin. Sit mä ostin vielä Carlingsista tällaisen. Tämä on siis ihan tämmönen perusmiesten teepaita. Hypäilisin ainakin, että on miesten. Mutta siis tarkoitushan on tuunata tämä itse, eli leikata hihat pois, niin tästä tulee magee. Tämä oli kyllä kiva Ruotsin reissu. Me oltiin mun äitin kanssa kahdestaan. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja me nähdään ensi videossa. Ja se olisi moi moi!